Cool. Box here. We think I'm bottom. I got it, that old. Oh fuck! I got the noise you said, Dad. Oh fuck! You watch it! Watch it! I'm gonna take it, I'm gonna take it. Oh! Oh, it's blind! Tai esiili. Oh my god. Nää sä tiedostit siellä jo eka. Siellä on yks vene. Mä nostaa sen kaveri. Woo! Mä oon mennä tänne selvä. Tässä on kaikki kolmeta. Mä vähetän naattia nyt sit. Sitten. Toinen jäi. Mistä hän on? Täällä on kuulmanen. Kolmas jäi. Ei jumalaa. Yks jäi? Tää on se artilleri. Elämä. Se vika on yks HP. Kaikki jäi. Onko noin sika, että vittu sanoo, että ne on siellä, että saa noin tappoja. Se on yks HP! Minä jollain kulta. Mä varmaan näin. Ei, että... Hei Venokkaa, mä ja Kattu on tehnyt tänne hiilaa. Mä vähän venailen tässä, että tekin saatte mahdollisuuden saada killeja. Saksa kaikki? Joo. Nice. Oh my god.